Opi nämä elämän oppitunnit kerran, niin lopetat samojen tuskallisten kaavojen toistamisen. Älä koskaan anna kenellekään mahdollisuutta tuhlata aikaasi kahdesti. Kerran sivuutettu opetus muuttuu toistuvaksi tavaksi. Lopeta olemasta niin saatavilla ihmisille, jotka ovat läsnä vain silloin, kun se sopii heille. Et ole varasuunnitelma. Kunnioita energiaasi. Opit paljon ihmisistä, kun he eivät saa sinulta sitä, mitä haluavat. Pettymys paljastaa todellisen luonteen. Numero 4. Pilaat elämäsi yrittäessäsi tehdä kaikki onnellisiksi. Heidän hyväksyntänsä ei ole mielenrauhasi arvoista. Numero 5. Helpoin tapa tuhota itseluottamuksesi on jatkuvasti rikkoa lupaukset, jotka teet itsellesi. Itseluottamus rakentuu johdonmukaisuuden kautta. Numero 6. Kun menetät voimasi. Pysähdy. Vastauksesi muokkaa lopputulosta. Muuttaaksesi elämääsi sinun on muutettava prioriteettejasi. Mihin keskityt, siitä tulee tulevaisuutesi. Numero 8. Itsellesi uskollisena oleminen voi johtaa yksinäisyyteen, mutta se on sen arvoista. Aitous maksaa usein seuraa, mutta ei koskaan sieluasi. Näet ihmisen todellisen luonteen, kun et ole enää hyödyllinen heidän elämässään. Kun arvosi heille hiipuu, heidän totuutensa paljastuu. Et voi parantua samassa ympäristössä, jossa sairastuit. Joskus parantuminen alkaa pois kävelemisestä. Numero 11. Joskus sinun on vain hyväksyttävä, että jotkut ihmiset voivat olla vain sydämessäsi, eivät elämässäsi. Rakkaus ei aina tarkoita läsnäoloa. Numero 12. Opi kaipaamaan jotakuta haluamatta häntä takaisin. Kaipaaminen on inhimillistä. Palaaminen ei ole aina viisasta. Numero 13. Kasvu on usein tuskallinen prosessi. Muutos sattuu ennen kuin se parantaa. Numero 14. Mihin keskityt, siitä tulee tulevaisuutesi. Huomiosi on todellisuutesi perusta. Numero 15. Pettymys paljastaa todellisen luonteen. Se, miten he toimivat, kun heiltä evätään jotain, paljastaa, keitä he ovat. Rakkaus ei tarkoita itsensä kadottamista jonkun toisen vuoksi. Jos kutistut tullaksesi rakastetuksi, se ei ole rakkautta, se on selviytymistä. Kaikki eivät pidä sinusta. Se on elämää. Rauha alkaa, kun lopetat hyväksynnän tavoittelun. Numero 18. Totuus suodattaa pois väärän. Rehellisyys ei maksa ystäviä, se paljastaa heidät. Numero 19. Mukavuus on muutoksen vihollinen. Mikään ei muutu paikassa, joka on suunniteltu pitämään sinut samanlaisena. Päästä irti siitä, mikä ei enää palvele kasvuasi. Kiinni pitäminen siitä, mikä satuttaa, vain viivästyttää sitä, mikä on tarkoitettu sinulle.